Ale? Paistaa aurinko suoraan. Täällä meidän 400 metrin juoksijamme. Say what with you for a sorry? Photo. Ah, it's a video. Yeah, take it. Without training friend. No niin, nyt on reeni ohi. Juosti 5 kertaa minuutin veto. Se on 5-5 sykkeellä ja sitten 3 kertaa 3 minuuttia. Vähän sitten kirroten kovemmilla sykkeillä 160-165. Mitenkä se Miika meni? Ihan hyvin meni. Tuntui tosi helpolta 400 metrin vedot. Tuntui, että minä olisin voinut jutella siinä vauhdissa. Että... Sitten kuitenkin oli yllätys, kun otettiin happoja, niin mulla oli 3.8. Ja sulla oli? 4.3. Ihan älyttömiä lukevia. Sitten lähdettiin ne 3 minuuttisia juoksemaan. Ne. Vähän ehkä otettiin rauhallisemmin alku. Ja sitten aina kirjoittiin viimeinen minuutti näistä vedoista, niin mitenkä sitten kävi? No, mulla oli 165 sykkeä, mä nostin siihen, minkä pitikin nostaa, niin se oli 2.8, eli aina kynnyksen alle. Ja mulla oli 3.2, eli justiin siinä aina kynnyksen alla kanssa. Jännä juttu kyllä. Kun pidemmissä oli jo tekemisen maku, no lyhkäsi näytti. Siinä puristettiin. Ostaa hölkälle. Joo, eli sitten tavoitteena oli lopussa, että päästään vähän niin kuin jo aina kynnyksen ylikin. Ja siinä sykkeet sitten nouski Miikalla. 170 vähän. Joo, ja mulla 172. Treeni meni putkeen ja oli todella hyvä, että otettiin näitä happoja, koska muuten jos tunteella oltaisiin vedetty, niin olisi saattanutkin olla hapot kuudessa jo niin, treenin puolivälissä. Niin, tietysti ei olisi itse tarkoitus se, että nostaa mahdollisimman korkeille tähän happoja. Aivan, että saadaan kuitenkin tehtyä vielä hyvää harjoitus huomioon. Juu, 20 kiihtyvä on ja pitää vaan malttia olla sitten, ettei ole liikaa intoilemaan. Tämmöisessä maastossa ne siellä olympianelonen vetelee tuolla noin kaukana, ei muista edes sen nimeä, mutta se oli... Eikö se ole pitkä nimeä? Olympianelonen. Juu.